oikeastaan niin. En mä pidä itseäni muoti-ihmisenä sillä tavalla. Totta kai mä tykkään seurata muotia ja elää sen mukana. Mut nyt on niinku, saanut tehdä taas niin siistiä, jotain taas niin uutta, mitä ei koskaan itse kokeilla. Nimittäin oma vaatemallissa Jack & Jonesin kanssa. Kuinka paljon täällä on tällä hetkellä jotain Lakox Core päällä? Tällä teemaa? Ei, mä tulisin heittää teille yläfemmat, jos mä vaan pystyisin venyttää mun kättä. Mahtavaa, sieltä löytyy. Me pidetään täällä nyt Lakonen Herman kanssa semmoinen perinteinen Q&A. Elikkä jos te katsotte, tai totta kai te kaikki katsotte täällä YouTube-videoita, niin tiedätte, että kaikki nämä tubettajat tekee semmosia kyssäri-vastausvideoita. Ja tähän Q&A-tapahtumaan, niin te olette saanut lähettää näitä kysymyksiä. Te olette lähettäneet niitä kysymyksiä tietenkin Myllyn Instagramista. Ja me ollaan täällä printattu niitä nyt. Ja ollaanko me valmiita tähän Myllyn Q&A:hin? Jes, täällä alkaa aurinkokin paistaa, mä annan paljon arsea tässä. Okei, sä voit Sä et tarvii yhtään enempää aurinko, toisaalta ei. Elikkä tässä Q&A:ssa on ideana se, että näitä kysymyksiä tulee siis täysin randomisti eri aihealueilla. Tässä ei ole minkäännäköistä logiikkaa, miten näitä kysymyksiä tulee. Ja mä alan nyt sitten kysymään näitä teidän lähettämiä kysymyksiä. Ja täällä sitten ihan ekana Helmiina Emilia kysyy, että kumpi on parempi? Tappara vai Kärpät? Nyt ollaan alueella, mistä mä en tiedä mitään. Jämsä kiekkopojat. Kyllä se on Kouvola pallopojat. eri niinku laji ehkä, mutta... Hei, kumpi teidän mielestä on parempi? Tappara vai Kärpät? Otetaan vielä Tappara kannattajat osuuta NYT nyt. Ja toinen oli Kärpät. Ja Kärpät. Ja se on se Tappara. Tappara ei. Okei. Urheiluaiheella jatketaan. Täältä kysytään, Jussi Aleksi kysyy, että pesäpallo vai tennis? Voi pojat, molempia on pelannut joskus nuorempana, varsinkin niin alakoulussa ja yläkoulussa, mutta ehkä mulle semmonen noista sen parempi urheilulaji on tennis. Mä veikkaan, että tennis on enemmän mun mielestä. Kyllä mulla on varmaan pesäpallo. No sä tykkäät heilua pesäpallomaalla käydessä siellä Kouvolassa aina, mä en tiedä mitä sä teet siellä. Meillä on kuule KPL on maailman paras pesäpallojoukkue. Se on myös kova pallo. Se on käytössä pesäpallomaalla siellä kadulla aina. Aina siellä on pakko mennä pesäpallomaalla käsi. Okei. Pääsee bussia jossa eteenpäin. Urheilusta siirrytään nyt sitten pelimaailmaan. Kumpi on teidän mielestä parempi? FIFA vai Pokemon Go? Pokemon Go, Pokemon Go, Pokemon Go. Siellä on yksi. Eli se on Pokemon Go. Tää on tosi paha, mutta mun on silti sanottava Pokemon Go. Se on se, mitä mä tällä hetkellä pelaan. Kuinka moni tää pelaa Pokemon Go? Käsi Kaikki pelaa. Ootteko löytäneet myllystä Pokemonia tänään? Itse asiassa me oltiin äsken tuolla oottamassa, niin tässä myllyssähän on siis, täällähän on oma Pokemon-sali. Ja me niinku vuorotellen laitettiin siinä äsken koko ajan Pokemoneita ja jotkut vei sitä salia koko ajan. Kuka tunnustaa, että se on vienyt meidän salia koko ajan? Ei kukaan ei halua. Siinä se nostaa joku käden. No niin, nähdään mitä kriitis sit. Katsotaan sitten. Täällä on ihanaa, kun teidän faneja on täällä niin mielettömästi. Ja mulle itse asiassa on tänään tullut muutama henkilö esittämään, että kysy sitten näitä kysymyksiä. Ja nyt te siellä, jotka olette tullut mulle sanomaan, niin täältä tulee nyt teidän kysymyksiä. Elikkä, jos heräisit aamulla ja olisit muuttunut tytöksi, mitä tekisit ensimmäisenä? Tää on helppo, mä kääntäisin kylkeen. Kääntäisit kylkeä? Toi on muuten totta. Kyllä. Mä varmaan kans nukkusin kun aamusta, kun se on ehkä mä koitan vastaan. Jos mä nyt jotenkin olisin vahingossa herännyt, mitä mä niinku aamuisin teen, vaan mä herään niinku päivää, koska mä editoin yöt ja pelaan yöt. Mä varmaan en mä tiedä. Siis en mä osaa vastata tähän. Mitä mä tekisin? Ei kai mitään erikoista. Vähän katsoisin peilistä, no ei oo mies paljon muuttunut. Niin, no mulla on enemmän kokemusta naisena olemisessa. Niin, sä oot tää Lappoliina, sehän on kova mimmi kuulemma. Okei, no niin siirrytään seuraavaan kysymykseen. Elikkä tytöksi muuttuminen ei muuttaisi teitä mitenkään aamulla. Ilmeisesti näin käsitettiin tää. Jos pelaisitte pöytälätkää
Hitsi. Sä kyllä runnuttaisit sen varmaan sen kiekon ihan törkeä kovaa sinne niinku meikäläiset maaliin. Musta tuntuu, että mä häviäisin. Mä en osaa vastata. Mä en kyllä tiedä. Mä oon saanut toisaalta junnuna lahjaksi tämmösen. Joo, mulla oli siis, meillä oli himas. Lapsuuden kodissa oli just tää pöytälätkä peli. Meidän pakko ottaa matsi, et se selviä, mutta nyt ei oo. Itse ois niin tehtäis kyllä, mutta ei tiedä. Ottakaa matsia ja tehkää siitä video ja sitten me katsotaan sen. Joo, oisko se hyvä idea? Pöytälätkä pelivideo. Kovaa. Next hit menee viralliksi saman tien. Ei todellakin. Tossa vähän aikaa sitten tehtiin teissä haastattelu myös, joka tulee näkymään Myllyn YouTube-kanavalla sekä Myllyn Facebookissa. Ja siellä sitten kysyinkin teiltä just sitä, että mikä on yleisin kysymys, mitä teiltä kysytään, ja sanoitte, että koska tulee seuraava video. Niin koska se tulee? Siis aina on in the making, eli aina ollaan tekemässä uutta. Et en mä tiedä iteeltä varmaan tulee taas ihan pian kohta. Ehkä jotain Pokemon Gota mahdollisesti lisää, siitä mä tykkään ite niin paljon, että sitä vois sanoa, että tuossa ainakin. Mä voin sanoa, koska te olette täällä niin mahtavia, mä voin sen verran niin spoilaa mitä on tulossa seuraavaksi. Tää on jotain, mitä mä en ikinä tehnyt kanavalla. Ja tää video on tehty mun nuoremman veljen kanssa. Ja niin se tulee tässä pari päivän sisällä teikään. Se on ehkä editoinnin alla. Joten odottakaa sitä, se on hauska. Hauska. Okei, no me odotellaan sitä videoa. Hei, Nurminen Sademetsä kysyy, että missä näette itsenne 10 vuoden päästä? Myllyssä. Myllyssä. 10 vuotta me tullaan tohon uimaan. Me ollaan täällä swimmaamassa. Tuolla. 10 vuotta. Sulla varmaan kasvoi ihan kidukset sen jälkeen, kun sä olet Ei, mutta mä toivoisin näkeväni itteni vielä samassa nurkassa koneen äärellä tuunamassa videoita. Koska mä ainakin halutaan tätä niin pitkään, kun tää on itselle hauskaa. Se on tärkeetä. Mä toivon, että mä oon sellaisessa tilanteessa, että pystyy oikeesti nauttimaan siitä, mitä mä teen. On se sitten videoita tai jotain muuta, niin se on tärkeää, että pidän siitä, mitä mä teen. Lisää kysymyksiä. Kauanko te olette tunteneet toisenne ja miten te olette tavanneet? Kauanko ollaan ollut yhdessä? Tää on taas tähän kysymystä. Tää menee taas tähän. Laske se jalkalle herran. Mutta hetkinen, milloin se oli? 2014? No Facebook ilmoitti eilen, että olette olleet ystäviä 2 vuotta. Jes, otetaanko pienet sille? Me ollaan ollut 2 vuotta Facebook-kavereita. Mitähän se on? 2,5 vuotta ehkä. Ainakin joo, mutta onhan toi Facebook-kaveruus, se on se niinku meritti. Se on se, mikä se oikeesti kertoo. Siellähän me nyt laitettiin, että me seurustellaankin no eilisherrajasta. Ei vielä. Hei, ei sun pitäisi spoilaa tätä. Se on se video. Siis täällähän paljastuu siis kaiken näköistä. Ja muuten ihan hetken kuluttua me otetaan yleisön joukosta yleisökysymyksiä. Eli te voitte nyt itse miettiä, mitä te olette aina halunneet tietää Lakolta ja Hervalta, niin hetken kuluttua pääsette sitten kysymään heiltä. Mutta jatketaan vielä hetki tätä Q&A:tä ja sitten otetaan teitä vähän tänne lavalle myös kysymään. Okei, täältä jatketaan. Olisitteko mieluummin päivän miljonäärinä vai päivän köyhänä? No mulla on niin monta köyhää päivää takana, että niitä on koettu. En mä tiedä. No en mä koe, että mä tarvisin niinku kumpaakaan silleen. Ihan semmoinen, että riittää, että ruokaa on ja tolleen. Mä oon ollut siis miljonäärin on siisti olla vaan sen takia, että sit voi kattoo sitä bank accountia ja kattoo, että oho, siinä on enemmän nollia kuin koskaan tulee ikinä olemaan. Mutta tää on tosi vaikee, koska siis, jos sä oot päivän miljonäärinä, sen päivän jälkeen sä jäät kaipaamaan sitä. Onks toisaalta? Niin, mutta jos sä oot päivän köyhänä, ehkä sen päivän jälkeen sä saat arvostaa enemmän sitä, mitä sulla on just nyt. Totta. Mieluummin köyhänä sen takia, että jos unohtaa arvostaa sitä, mitä on, niin sen takia ehkä köyhä. Mut sit toisaalta taas voi sanoa, että on ollut miljonääri yhden päivän. En tiedä, siinä on molemmissa niinku hyviä ja huonoja. Niin jo. No niin, nyt siirrytään autoaiheisiin. Eli mikä on teidän lempiautomerkki? Ford Mustang. Mä oon aina haaveillut, että mulla olisi oma Mustangi. Siis se olisi niinku mulla sellainen unelma-auto. Tällä hetkellä mulla on vähän sellainen rotuinen Bemari. Sillä mä ajelen. Mutta joku päivä vielä Ford Mustang. Kyllä se on Nissan Micra sivupeileillä. En mä tiedä oikeesti. Ei mulle malli 88. Ei 92. Nissan Micra sivupeileillä. Vakiovarustelu.
Ei mulla varmaan oikeesti oo mitään. Mikähän ois semmonen? Jossain vaiheessa mä halusin Opel Safina, semmonen perheauto. Mä oon aika tylsänen auto sekä. Ehkä haluais miljoonaa sen. Mä haluan sen perheauto. Joku tommonen tilava auto. No niin, yksi kysymys vielä ja sitten me aletaan ottamaan teidän yleisön kysymyksiä. Elikkä mikä on noin asia, mitä olette tehnyt videolla yhdessä? Yhdessä! Oi, nyt pitää oikeasti kaivella. Nyt ei, me heitetään viime kesään, siis viime vuoden kesään, kun me oltiin reissussa, me käytiin Espanjassa, Italiassa ja Iso-Britanniassa, me käytiin siellä tekemässä videoita yhdessä. Freedom Tour! Kuinka moni on nähnyt niitä videoita? Freedom Tour, yeah! No ne oli varmasti kiusallisimpia hetkiä. Ne oli hauskoja kuvata, mut sitten oikeesti todellakin niinku noloja. Siis siellä vaan riehu. Me oltiin Lontoossa, meillä oli sellaiset ihon myötäiset second skins smokit. Ja me siellä leikittiin niinku olevana herrasmiehiä ja muita. Ja kyllä se oikeesti se käänti katseella, mä voin sen sanoa. Joo. Ja siis meillä oli niinku hatut ja kaikki parrat sun muut. Ja kävelykepit. Joo. Ja siis Lontoossa oli silloin vielä niinku kaikista kuumimmat päivät. Kaikki paikalliset meni vesipullot kädessä siellä täällä. Koska nekin oli ihan hämmentynyt siitä 30 asteesta. Me mennään semmoset mustat sekoskinasta pää hikoillaan siellä ihan sikana. Ne videot löytyy vielä tubesta, et sinne vaan siikaamaan. Okei, eli nyt on aika ottaa yleisöltä sitten kysymyksiä. Mitä te olette ikinä halunneet kysyä Lakolta Herbalta? Käsi ylös ja sitten itse asiassa täytyy tulla tuolta takakautta tänne lavalle, niin pääsee tänne suoraan kysymään. Te voisitte pojat nyt valkata sieltä. Valitaas. Kaataa joku kyssäri. Milloin uutta videoa? Siihen vastattiin kyllä. Katsotaan. Sä saat valita tällä kertaa, mä valitsen viimeksi. Sä saat kato osoittaa sen. Mä vaan silmät kiinni. Ole hyvä, näytä missä päin. Hetkinen. Sä oot oikeesti silmät kiinni? Joo. Sit sä oot siinä. Tervetuloa. Annetaan aplodit hei. Noniin. Sieltä pikkuhiljaa lähestyy. Sieltä tulee milloin uutta videoa. Joo, eli sitä kysymystä ei saa kysyä, se on kysytty teiltä useasti. Mikä on muuten toisiksi yleisin kysymys? Mitä Sansalle kuuluu? Ja kaikille, jotka miettii Sansalle kuuluu hyvää. Sansa on siis meikäläisen kissa, semmonen pikkunen oranssi pallero, jos joku ei tiennyt vielä. Semmonen, näyttää sille, että se olisi juossut seinään. No toi niin. hyvä toi pikkunen. Pikkunen kissa. Seijona. Täältä tulee nyt sitten rohkea kysyjä. Annetaan hänelle isot aplodit. Mikä sun nimi on? Tervetuloa Fanni. Kuinka pitkään sä oot fanittanut näitä komeita miehiä? Siis mä oon kattonut kumpaa joku 2 vuotta, mutta enemmän mä oon niinku tein luomialbumissa eli kun on fanittanut joku vuosi sitten. Mahtavaa. Ei, pakko kysyä. Nyt me ruvettiin kysymään sulta kysymyksiä, että mikä sun mielestä näissä on kaikista ihaninta, miksi sä fanitat heitä? Siis ne tekee vaan niin hyviä videoita ja sellaisia hauskoja, niinku vähän erilaisia mitä muut tekee. Niin sitä aina piristää päivää. No mitä sä haluaisit nyt kysyä? Jos te ette saisi tehdä pelivideoita teidän kanavalle, niin minkälaisia videoita tekisitte? Toi on hyvä kysymys. Haluatko vastata aikas? Mulla varmaan katsoa enemmän pelivideoita. No joo. No siis mä teen tosiaan pääasiassa vähän enemmän pelivideoita, mutta jos mä niitä sais tehdä, tää on tosi vaikea. Mä tekisin joko videoblogeja tai sitten musiikkia. Musiikin kautta sketsi olisi toinen niinku semmonen ryhmä, mihin mä haluaisin kuulua. Mä varmaan tekisin jotain huumoripainotteista pitkälti kanssa. Se on semmoinen, mikä niissä on nytkin läsnä. No mä teen aika paljon muutkin kuin pelivideoita, mutta varmaan jo videoblogeja. Musiikki on semmoinen, mikä mua kiinnostaa tosi paljon. Mitä me nyt ollaan tehtykin tässä ja silleen kirjoiteltu kaikenlaista. Mutta joo, varmaankin blogeja ja tolleen. Niina, mentäs. Hei, kiitos paljon kysymyksistä. Annetaan vielä isot aplodit. Ja nyt vielä sieltä sitten seuraava kysyjä, että pääsette valkkaamaan. Seuraava. Sä saat valita. Hitsi. Ota ylhäältä ei varmaan voi ottaa, kun pitää hypätä alas. Niin kuin eihän tuolla mitään portaita. Ei oo. Älkää hyppikö. Täällä on kaveri promouttaa toista. Toi on mun mielestä hyvä. Se oli tämmönen meininki. Tuossa tohon viittaamalla mä näytän. Joo. Minä. Mun mielestä toi on kyllä ansaitsee. Eiks niin? Eiks tää nyt ansaitsee? Joo. Kyllä munkin mielestä. Kyllä se tulee sinä alkoille. Tuu vaan tänne. Tervetuloa. Mistä pääsee helpoille? Vähän vaikea kysyä lähtää. Okei, sieltä tulee nyt sitten uusi kysyjä. Hei,
ja se tapahtuu sitten noiden hissien välissä. Mutta siellä on meidän seuraava kysyjä. Tervetuloa, mikä sun nimi on? Annetaanpa Nealle vielä isot aplodit. Hei Nea, tervetuloa. Lupaansa, ei voi kysyä, että lupaansa parita teille. Voi kysyä. Aina herra. Miten pitkä sä oot parittanut näitä poikia? Ehkä pari kuukautta. Se on aika tuore katsoja. Ei, ihan tuore fani. Mikä sun kysymys on? Mihin maahan te haluaisitte mennä, jos te saisitte valita? Mihin maahan? Niinku mentäisikö me yhdessä vai mentäisikö me yksin? Ei mennä yhdessä oikeesti. Ei mennä ikinä yhdessä. Mihin me lähtee häämatkalle? Tää oli se kysymys nyt sitten. Ei ollut. Ei ollut. Wow. Häät peruttu. Hetkinen. Mä voisin oikeastaan sanoa, mä olin hetki sitten muutama viikko takaperin, kun oltiin Julian kanssa Italiassa lomalla. Mä ihastun oikeesti Italiaa. Me käytiin siellä viime vuonnakin, mutta nyt me käytiin niinku Etelä-Italiassa siellä saaristossa. Oltiin Taormina-nimisessä kaupungissa. Siis aivan tajuttavan kaunis. Jos teillä on mahdollisuus, niin käykää ihmeessä. Se on upea kaupunki, upea kulttuuri, upeat ihmiset. Huikea kokemus. Menisin italialaiseksi muista. Mun on vähän ehkä tylsä vastaus, mutta mä vastaan, että Italia myös. Me oltiin siellä viime vuonna ja se on upea paikka. Tosi mukavia ihmisiä ja tosi kiva se kylä, mistä silloin oltiin. Italia tai Iso-Britannia. Siellä on ollut kiva käydä, sekin oltiin viime vuonna ja se oli upea paikka. Ja haluaisin tutkia lisää sitä. Hei, kiitos sulle oikein paljon kysymyksestä. Kiitos. Annetaanpa hänelle vielä aplodit, on niin rohkea. No niin, hei pojat, nyt on tämän Q&A vähän niin kuin viimeinen hetki koittanut. Ja varmasti kaikki te, jotka katsotte näitä YouTube-videoita, tiedätte, että siellä on aina näitä haastetehtäviä. Ja meillä on myös täällä myllyssä teille haaste. Ei. Pääsitkö mä nyt uimaan? Ei. 5 sekuntia aikaa. Ei, sinne ei saa mennä uimaan. Se ei ole uimista varten, se on kaunista katseltavaa varten. Tämän haasteen nimi on 5 sekunnin haaste. Kuinka moni tietää, minkälainen haaste se on? Hyvä juttu. Teillä on siis annettu aihealue. Ja tämän 5 sekunnin aiheen nimi on vähän niin kuin koulumaailmaan sijoittuva aihealue. Eli kaikki nämä kysymykset liittyvät koulumaailmaan. Ja 5 sekunnissa teillä tarvitsee ikään kuin antaa 3 sellaista aihetta, jotka liittyvät tähän juttuun. Voiko selittää yhtään vaikeammin? Voi varmasti. Tää on ihan selkeä. On joo. Olla hyviä koulussa. Kun mulla ei ole pääse kelloa, niin te saatte olla siinä laskijoita. Te saatte laskea aina, että kun 5 sekuntia on kulunut, niin sit ilmoitatte mulle, niin me tiedetään, että hyväksytäänkö vastaus vai eikö hyväksytä. Ootteko te valmiina? Me ei olla. Sori ei. No, yritetään silti. Eli haaste alkaa nyt. 5 sekuntia aikaa vastata tähän. Sanokaa 3 kouluainetta nyt. Biologia, historia. Se oli nopea. Se oli 2 sekunnin haaste. Tosi hyvä. Nää on ilmeisesti liian helppoja. Katsotaanpa seuraava. Sanokaa 3 ruokareseptiä tai tämmöistä ruoka-ainetta, mitä opetellaan kotitaloustunnilla. Spagetin kehittäminen. Perunamuussi. Aika! Hyväksytäänkö? Sori, aika meni. Mikä sieltä on? Spagetti ja perunamuussi. Spagettikeitto ja perunamuussi. Me vastattiin varten, mitä me itse syödään. Joka päivä. Okei, no niin. Kuppa. Sitten vielä 3 lajia, mitä tehdään liikuntatunnilla. Nyt! Pesäpallo ja Koripallo. Pesäpallo ja koripallo. Okei, se tuli nopeasti. Sä olit raukkorit. Kiinnostaa. Ihan pieni. Viimeinen kysymys tässä. Hyvä, te valmistaudutte tähän. Yleensäkin valmistautuu, koska tämän jälkeen tää on ohi. Viimeinen juttu. Mainitkaa 3 tapaa ikään kuin jäynätä opettajia. Aika nyt. Niittipenkillä on tehnyt itse.
Ja sitten huutelu. Heittely.